tämmönen homma. BF60 Honda näyttää nyt tältä tällä hetkellä. Se on mulla ollut tässä veneen perässä ja siinä on vähän potkurijumppaakin välillä tehty. Tää 60 Honda nyt ei ole mikään maailman ehkä paras vaihtoehto 5,4 metriseen veneeseen, joka painaa varusteineen varmaan lähemmäs 800 kiloa. Niin pientä akuuttia voiman puutetta on, jotenpa päätin sitten lähettää Ekun ohjelmoitavaksi. Niin kuin näkyy, Eku puuttuu. Ekuhan siitä puuttuu. Ja se kävi tuolla Speedlab Markuksen käsittelyssä. Ja tänään olisi sitten ehkä tarkoitus testata, kuinka ja miten, onko tällä mitään vaikutusta Ekun ohjelmoinnilla. Luvattiin plus 25 heppaa moottoritehoa ja 25% lisää vääntöä. Aika mielenkiintoista kyllä päästä vertailemaan nyt, että kuinka tällä sitten kulkee. Sinänsä tällä nelilapaisella potkurilla, mikä nyt on kiinni, niin se on kyllä jaksanut kohtuu hyvin nousta plaaniin kuormallakin. Että täydessä uisteluvarustuksessa 2 hengen kuormalla niin on kyllä ihan kulkenut mukavasti. Ja taisi viime syksynäkin 3 hengen kuormalla liikkua ihan kivasti. Mutta mulla on myös toinen sitten rosteripotkuri ollut, jolla se kyllä kulki huomattavasti lujempaa, mutta sitten taas se nousu lähtö oli kyllä melkoisen takkuista. Että sillä ainakin nyt pystyy varmaan sitten vertailemaan aika hyvin, että miten liikkuu. No toki tälläkin potkurilla nyt mikä nyt kiinni, niin pitäisi kyllä rajoittajalle mennä, että viuhahtaa, mutta katsotaan nyt sitten. Lyödään tämä kiinni ja katsotaan miten sitten edetään. Elikkäs virrattomana tää nyt sitten pitäisi olla. Kaikin puolin päävirta katkaasijat on pois päältä. Lyödään töpselit kiinni. Eipä siinä nyt paljon vaihtoehtoja ole. Kaksi liitintä ja sitten 2 pulttia. Noin. Ja sitten tietysti tässä oli tämä alamuovi tässä koneessa, joka piti irrottaa, että sai ton Ekun alimmaisen pultin irti. Niin laitetaan se vielä kans paikoilleen.
tsekataan nyt öljyt vielä ennen kuin lähdetään. Tää on toki huolto tehty hiljakkoin, mutta katsotaan nyt mitä tää näyttää. Joo, tosi hyvä. Tuolla ylärajan lähettyvillä. Se on ok. Lyödään koopat kiinni. Noin. Kohti järviä ollaan menossa. No sen verran vielä noista potkureista tosiaan. Niin. Tällä nelilapaisella Quicksilverillä niin se on ottanut huippuja noin 47-48 kilometriä tunnissa. Sitä luokkaa. Ja on päässyt nousuun laaniin kyllä melko hyvin, että se on aika semmonen pätevä nostattava potkuri kyllä kaikin puolin. Hyvä semmonen yleispotkurille ja kovalle kuormalle. Voin kyllä suositella ehdottomasti. Mutta sitten taas jos vertaa tähän, näytän myöhemmin ehkä tällä videolla, tai näytänkin myöhemmin tällä videolla, on tuo rosteripotkuri. Se on oliko 1/4 tuumaa halkaisia ja 15 tuumaa nousu. Ja siellä aavistuksen kuppia tehty vielä lavan kärjiin. Niin sillä on kulkenut tämä vene. Voin sanoa, se oli silloin alkuaikoina, kun testailin, niin tyhjänä ilman mitään varustelua sen koommin. Niin 55 taisi ottaa huippuja, tai aika huima ero kuitenkin huippunopeudessa. Mutta sitten taas huomannut noilla uistelureissuilla, kun on käynyt, kun on ollut päivän kamppeet veneessä mukana, pari äijää ja vapoja toistakymmentä, ynnä muut takilla kuulat sun muut systeemit, niin siellä on varmasti reilusti enemmän painoa ollut veneessä. Niin eipä sillä tahtonut oikein plaaniin kyllä päästä, että joutui kaveri siirtymään edemmäs veneessä, että jakso nousta. Kyllä se sitten, kun sen vaan nousee, niin kyllä se sitten kulkee kohtuullisesti. Mutta taitaa jäädä sinne 50, vähän vajaa 50 huiput sitten isommalla kuormalla silläkin potkurilla. Mutta nyt tosiaan sitten ohjelmoinnilla niin mielenkiintoista nähdä, onko mitään eroa. Tai pitäisi olla eroa, mutta se jää nähtäväksi.
loppupäätelmä, kun tuli tosiaan Ekua testattua. 2 eri potkurilla tosiaan, niin tuossa videolla näkyy, tuli testattua Quicksilver Nemesis 4-lapainen potkuri 15-tuumaisella nousulla. Ja tällä itse asiassa kyllä aika selkeät erot oli nähtävissä. Ja sen tunsi oikein. Vene selkeästi nopeammin kyllä nousi plaaniin kuin ennen. Ja huippujakin otti ihan muutaman kilometrin lisää. Eli voisi sanoa, että tyhjällä veneellä niin huiput on ollut siellä vajaa 50 ja nyt sitten huiteli jo 53, lähes 53. Ja kelihän nyt ei ollut mikään paras. Oli tuulista ja melko kova aallokkua. Että varmasti tyynemmällä kelillä niin olisi ollut vielä huimempi tuo ero. Mutta tämä Quicksilverihän sitten meni rajoittajalle. Eli tällä potkurilla mentiin sitten rajoittajalle, kun trimmattiin tarpeeksi. Että voisi sanoa, että huiput on varmaan siinä 5-3, mitä tällä niin pystyy. Mutta sinne kyllä päästiin kyllä erinomaisen nopealla kiihtyvyydellä. Että se täytyy olla kyllä tyytyväinen. No sitten lyhyesti vielä tuosta rosteripotkurista. Siinä se ero ei ehkä ihan sillä lailla tuntunutkaan. Huomattavasti paremmin kyllä nousi plaaniin. Ja itse asiassa tuossa tuli käytyä vielä merelläkin ja vähän Affenkalassa, niin siellä oltiin kahdestaan emännän kanssa. Ja oli aika hyvät varusteet, kylmälaukkua ja evästä ja kalastustarviketta ynnä muuta mukana, niin hyvin jakso kyllä kulkea. Että ei siinä mitään. Kyllä se silläkin meni ihan kivasti. Mutta siinä taas huippunopeudessa ei niinku huomannut ainakaan näillä keleillä, niin ei ole huomannut mitään eroa. Että se on jännä ilmiö. Toisella potkurilla se kyllä selkeästi tuli esille, mutta täällä rosteripotkurilla niin se jää sinne, niin tuossa videollakin näkyy, niin 54, vähän karvan päälle. Ja huiput aiemmin on ollut 5-5, että kyllä se nytkin olisi se 5 ottanut varmasti, kun pikkasen vähemmän tuulta olisi ollut. Mutta voi sanoa, että +/- oli huippunopeudessa vaikutusta tällä rosteripotkurilla. Mutta selkeästi paremmin kyllä jakso nousta plaaniin kuitenkin, että kyllä siellä jotain on Ekussa tapahtunut moottoriohjauksessa, että kyllä ihan tyytyväinen on. Siis varsinkin tuolla 4-lapaisella potkurilla, niin sehän on aivan eri värkki. Että kyllä siinä niin selkeästi huomaa sen väännön lisäyksen. Ja ehkä sitten kun saa vähän vielä pari kaveria vielä niin kyyttiin veneeseen ja ollaan silleen semmoinen koko pitkä päivä vaihtelevassa kelissä ja meriolosuhteissa vaikka, niin siinähän sen sitten näkee paremmin, että kuinka se jaksaa mennä pidemmällä siirtymällä, että meneekö se vähän bensan kulutusta ja muuta sitten näkee, jaksaako semmoisessa marssinopeudessa niin sanotusti mennä sitten paremmin, kevyemmin. Että se on myös yksi semmoinen syy, miksi tämä Eku-optimoinnin voisi tehdä, että saisi vähän paremman polttoainetalouden siihen. Mutta se nyt vielä jää nähtäväksi siihen, että kuinka paljon siihen vaikuttaa, mutta uskoisin kyllä, tuo väännön lisäys tuntuu kyllä ihan selkeästi tuossa toiminnassa, moottorin toiminnassa ja veneen käytöksessä, että uskoisin kyllä, että on vaikutusta myöskin polttoaineen kulutukseen. Että tällaisia tuntemuksia.